asento per päivä. Eli me joka päivä aloitetaan rakipiirustuksella. Me aloitetaan palautuksella ihmispaperilla. Lasse Lissilä. Tehdään vahasta veistus ja pistetään se muottiin. Poletaan vahaa pois ja kaivetaan ne tilalle. Käytännössä se on paljon monimutkaisempaa. Sitten tuo viikonloppu on semmoinen, että se sen saatte varautua, että täällä ollaan sitten perjantai- ja lauantain välisenä yönä. Meillä on sopivankoinen ryhmä, missä on semmoinen luonne, että haluaa, että kukaan se lähtee. Tuolla on ihan loistavia paikkoja maalata tuolla yllä. Ei, kun se on liian pieni rasia. Sinun pitää tehdä sellainen systeemi, että painaa nämä ylinä, niin joku rasia liikkeelle, oma rasia. Joku lyijykynähän on ihan käypäinen, mutta lyijykynä on sellainen ryökäle, että se tulee verhästä läpi. Joo.